Tervetuloa Taidelainaamoon tänne Hämeenlinnan verkkatehtaalle. ArsHäme ry:llä on tässä meidän Taidelainaamossa noin 90 taiteilijaa. Teoksia on esillä noin 500 tässä meillä itse lainaamossa. Ja taidelainaamo.com-sivuilta löytyy 12 000 työtä. Ja yhdistyshän pyörittää tässä Taidelainaamon ohessa myös Galleria Konetta. Galleria Kone esittelee noin 12 näyttelyä vuosittain. Tässä poikkeillaan aina ihan säännöllisesti. Mm. Olen sitten tehnyt hyviä löytöjä, että on tullut semmoisia sopivia teoksia kohdalle. Ja sitten tämä Taidelainaamon osamaksusysteemi on hyvä, että muuten ei kertaostoksena kyllä tulisi ostettua niin kuin heräteostoksena tai muutenkaan niin helpolla kalliita teoksia, mutta se, että kun se kynnys madaltuu, kun voi ostaa osamaksulla ja viedä kotiin, ja jos vaikka tuntuu, että ei olekaan tyytyväinen, niin voi vaikka halutessaan vielä palauttaa ja vaihtaakin. Lainamokauppa on oikeastaan sitä reilua taidekauppaa. 70% menee suoraan taiteilijalle ja 30% menee meidän yhdistyksellemme. Miten sä sait idean lähteä ja tiesit, että Taidelainaamosta? No kyllä mä nyt on tiennyt. No kyllähän mä tuolla verkkatehtaalla on käynyt ja niin. Näin. Se vaan tuli. Miten sulla toi Taidelainaamo ideana? No kun eihän meillä nyt kauheasti rahaa ole, niin kuin pistää tämmöiseen ekstraan. Niin. Että se vaan tuli jotenkin, että mikä olisi semmoinen niin kuin järkevin juttu. Niin, että nämä taulut on, samoin kuin mä lisäsin kyllä nämä viherkasvit, niin on täällä työskentelevien ja täällä vierailevien ihmisten iloksi. Meillä on myös taiteilijoiden työhuonetiloja. Täällä Hämeenlinnassa pyöritämme Taidekasarmia ja Riihimäellä Välittäjä Kolmosta. Ja liki 50 taiteilijaa työskentelee meidän välittämissä tiloissa. Tämän kaiken pystymme toteuttamaan. Kiitos Taidelainaamon myyntiprovisiotulojen. Kiitos myös Hämeenlinnan kaupunki- ja taiteen edistämiskeskus, jotka ovat myös tuella mukana.